Kurkela Jukka Sound Enginestä, moi! Tänään puhutaan audio ja ennen kaikkea Yamahaa. Torakusuri Yamaha rakensi ensimmäisen urkusan jo lokakuussa 1887 ja yhtiö onkin tunnettu sen jälkeen laadukkaista instrumenteistaan, myös moottoriajoneuvoista ja nykyään meidänkin käyttämistä Pro Audio-tuotteista. Ja siitä meillä onkin tänään sitten tässä esillä DM7 Compact, uusi digitaalinen miksauspöytä, 16 faderia, kompaktin kokonen, 72 input-kanavaa, 48 mixbussia, 12 matriisia, Dantea 144 kanavaa sisään ja ulos. Erittäin hyvät sisäänrakennetut kaiut ja dynamiikan hallintaa ja tietenkin 64 kanavaa Dukani automixeria, jonka jokainen ammattilainen tänä päivänä varmasti allekirjoittaa. Tämä tulee jatkossa korvaamaan enemmän ja enemmän meidän vanhempaa Gualykkö-sarjaa, joka on myöskin edelleen meillä ihan aktiivikäytössä. Ja tämän lisäksi meille tuli myöskin tällaista pienempää DM3 digitaalimikseriä, 16 kanavaa, erittäin kompaktikokoinen, mahtuu helposti moneen paikkaan. Lisäksi meille tuli Rio 3 räkkejä, joissa on parannetut etuasteet ja kuten DM-sarjassakin, niin kahdennetut virtalähteet, joka on elektroniikkalaitteessa tänä päivänä laadun takaamiseksi ja varmistamiseksi erittäin oleellinen asia. Toki meillä on stokissa edelleen CL5 ja myöskin tässä Engine Studios meidän käyttämä Rivage PM7 sitten tuolta lippulaivasarjasta Yamahalta. Sitten me on tähän tullut tämmönen mahtava flippikeisi, jossa me kuljetamme tätä kyseistä tuotetta. Ajamme sen paikalle, otamme hupun pois. Avaamme etuluukun. Mikseri esiin. Luukku kiinni. Virtajohto ja kattipiuha kiinni ja ruvetaan miksaamaan.